Mulla on täällä tämmönen hienosti kääritty paketti. Katsotaan, miten tää saa auki. Mun täytyy avata tää tosi varovasti, että mä vaan rikon mitään täällä sisällä. Mä ostin Facebook-kirpparin kautta yhdeltä tyypiltä italialaisen Finville-nimisen ponin. Saa nähdä, mitä täältä paljastuu täältä paketista, että onks tää yhtään sitä, mitä piti. Joskushan valitettavasti näissä käy niinkin, että sieltä tulee jotain niin kuin ihan järkyttävää, että on joskus saanut ihan pettyäkin näiden kanssa, kun on ostanut jotain ponia. Ja se myyjä on pistänyt siitä jonkun kuvan, missä se näkyy sillain niin kuin semmoinen yleiskuva ja sitten se on kuvailtu, että poni on erittäin hyväkuntoinen ja ei ole mitään isompia vikoja ja näin edelleen. Ja sit mä oon maksanut siitä semmosen ihan kohtuullisen summan, mikä on niinku sille ponille ihan ok. Mut sit kun mä olen saanut sen paketin ja avannut sen, niin se poni on ollutkin jotain ihan muuta kuin mitä on pitänyt. Joo, tää näyttää ihan just siltä, mitä pitikin. Italia lukee jalassa, tai siis Itali. Italialaiset monithan tunnistaa siitä, että täällä kavion pohjassa lukee, niin kun, että tämä on Italiasta. Niin se lukee aina tämä Itali. Ja täällä on vuosiluku ja Hasbron leima, että tämä on aito Hasbron poni. Tää nyt ei näy tässä kamerassa, mutta vuosiluku on 84. Että tää poni on itse asiassa vähän vanhempi kuin minä. Ja tällainen tää nyt sitten on. Tällä on tämmöstä oranssia persikan väristä. Tää on vähän niinku persikka tää väri. Ja sitten pinkki. Vaalean sininen, sit vähän tosta vihreätä ja ne on keltaista tässä harjassa. Ja hännästä löytyy sitten samat värit. Tää on vähän tämmönen pörrönen. Mulla ei ole tässä nyt oikeeta poniharjaa, joten mä harjaan sen vaan tällä. Tääkin on ihan hyvä, kun muistaa harjata varovasti, ettei harjaa liian kovaa. Niin tää on ihan ok. Täällä on joku roska. Okei, tää oli teipin pala tarttunut tänne. Ei haittaa, otetaan se pois. Ja tämähän on siis italialainen. Tämä on valmistettu Italiassa ja myyty alun perin ainoastaan Italiassa. Ensimmäinen pinwheel-poni, mikä mulla on. Mulla ei ole tästä siis sitä alkuperäistä versioa ollenkaan, mikä on myyty myös Euroopassa ja Suomessa. Sitä mulla ei ole ollenkaan. Tämä on ensimmäinen. Pinwheel on siis yksisarvinen Rainbow Ponies-sarjaan kuuluva poni. Ja kuten arvata saattaa, nimitys tulee tästä sateenkaaren värisestä harjasta. Löytyy useampaa väriä. Nämä on siis sateenkaariponeja suomeksi sanottuna. Tällä on sitten tällaiset hyyrän kuvat tässä pepussa. Näitä on tässä 4. Ja tällä italialaisella ne on tämmöiset violetit, tikut, tummat ja sitten vaaleammat nämä hyrrät. Kummallakin puolella on samanlaiset. Täällä on vähän ihan pientä kulumaa tossa, mutta ei pahasti. Tällä puolella on vähän haalistunut tosta. Näistä ulkomaisista poneista, niin Suomesta löytää parhaiten nimenomaan italialaisia. Et sit kun mennään tonne Espanjaan,
Meksikoon, Peruun, niitä on sitten vähän hankalampi löytää. Ja yleensä hinnatkin on sitten heti korkeammat. Tästä mä maksoin nyt 20 tästä italialaisesta posteineen. Eli ihan hyvä hinta. Ei paha. On kalliimmallakin myyty näitä. Tässä on vähän tämmöistä pientä mustaa pilkkua. Mutta se voi olla, että näistä osa lähtee pesussa pois. Tää on tämmöistä niin kuin pippurilikaa tavallaan. Siihen on kyllä konstit, millä sen saa putsottua. Niin se ei ole mikään iso vika. Se oli itse asiassa ainoastaan ainoa vika, mikä tässä ponissa on näiden pienten symbolikulmien lisäksi. Että karvathan tällä on ihan siistit. Ei ole niin kuin leikelty. Silmät on nätit. Ei ole niissä mitään ihmeellistä. Sarvi on ehjä. Jalat on kaikki ehjät. Häntä ei ole ruostunut. Ihan hyvä kauppa. Tykkään. Sen verran nyt, jos vielä kerron tästä Pinwheel-ponista, niin tämä italialainen malli on aika lailla samanlainen kuin tuo alkuperäinen Euroopassa ja Suomessakin myyty versio. Tämä alkuperäisellä on pikkusen eriväriset silmät. Ne on myös siniset, mutta sävy on eri. Ja nämä hyrrät, niin alkuperäisellä ne on semmoset vähän bronssiset, oranssin semmoset jännät. Tässähän ne on vähän tämmöset niin kuin metalliset, erilaiset kiiltää tollain valossa. Mutta sillä alkuperäisellä versiolla, niin näissä on glitteriä näissä hyrrissä. Että se on vielä sillä on vähän hienompi symboli kuin tällä. Ja näitä ulkomaisia eri versioita, niin tästä ponista on Argentiinassa 3 erilaista. Sitten on Italia, Meksiko, Espanja, joissa kaikissa on 2 eri versiota. Sama poni, mutta pikkuisen erinäköinen. Nämä on aika lailla samannäköisiä joka maassa, mutta Italiassa esimerkiksi tämä on se ensimmäinen Italia-versio, niin sillä kakkosversiolla on tummanpunainen, sininen ja tumman vihreä tämä raita. Tällä on niin kuin vaaleet. Sillä on tummemmat. Ja sitten muuten se on samanlainen kuin tämä. Meksiko ja Espanja, niin niillä on sitten vähän erivärisiä näitä raitoja. Silmät saattaa olla vähän eri väriä. Voi olla vähän vaaleimmat tai vähän tummemmat silmät. Ja esimerkiksi espanjalaisilla, niin niillä oli vähemmän raitoja hiuksissa tai tässä harjassa. Et siinä ei ollut näin tämmöinen sateenkaariväritys kummallakaan, kun niitäkin on 2 eri versioa, niin niillä on, niin kun, oliko niillä paria eri väriä tässä harjassa. Argentiinalainen poni taas eroaa sitten näistä kaikista siten, että niillä kaikilla 3 eri versiolla, niin niillä on yksiväriset karvat, eli siis tämä häntä ja harja on kokonaan yhtä väriä. Eli ne ei ole sitten enää niin kuin rainbow-poneja, niin kuin tämä on, vaan niillä on yksiväriset jouhet. Ja ne kuuluu sitten niin kuin ainoastaan niin kuin yksisarvisiin poneihin. Ja kaikki on yksisarvisia. Joissain toisissa poneissahan on niin, että esimerkiksi ponin asento vaihtuu. Tai yksisarvinen poni saattaa muuttua tavalliseksi maaponiksi tai päinvastoin. Tai sitten jonkun maan versio voi olla pekasusponi, eli se jolla on siivet. Ja
Vartalon väri saattaa muuttua pinkistä tumman vihreään tai toisinpäin ihan. Kaikki saattaa muuttua. Mutta tässä Pinwheel-ponissa on sikäli hauska, että joka maan eri poniversio on suurin piirtein samannäköinen. Että asento on aika lailla niin kuin sama. Ne on yksisarvisia. Vartalo on pinkki. Siniset silmät. Niin edelleen. Ainut, että vaan harjan ja hännän väri hieman vaihtelee eri versioilla ja silmien sävy ja nämä symboleiden, nämä hyyryjen värit vaihtelee. Italialaisilla oli samanväriset kummallakin. Tällainen poni. Olen ihan tyytyväinen. Tämä on mun hetkinen. Onko tämä mun 7. italialainen poni? Että mulla on muutama italialainen jo ennestään. Olen onnistunut niitä hankkimaan. Että tällainen poni tällä kertaa. Olen ihan tyytyväinen ostokseeni. Sain ihan sitä mitä pitikin. Tämä seisookin ihan nätisti. Ei ole asentovikoja. Pysyy pystyssä eikä ole kallellaan. Pesussa mä tämän käytän ja katsotaan lähteekö nuo pienet mustat pilkut. Mut jos ei ne lähde, niin se ei mua haittaa, koska onhan tämä sentään muuten tosi nätti. Ja tämä on kumminkin Italiasta. Näin. Sellainen poni tänään. Kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavilla videoilla.